Tämä oli sellainen voide, tämä Rexin sininen, että tällä silloin 60-luvun lopulla, 70-luvulla hiihdettiin, kun vähän oli miinuksen puolella, niin sai olla vaikka 30 pakkasta, niin tällä pelas kuule joka kelillä. Silloin kun olisi lämpöisempää keliä tai miinuksen puolella justihin, niin laittiin paksumpi kerros ja jos oli pakkasta paljon, niin ohempi kerros. Eli tämä oli sellainen yleisvoide, loistava.